Tämä on Viini TV, Suomen puolikuivin viinimedia. Menossa mukana Chances, Arto sekä Ilkka. Ja perinteet toistuvat tänään, koska mä oon tullut paikalle vain juomaan. Ilkka on hoitanut viinit. Niin kuin as always. Tänään on pari erikoista viiniä ihan eri puolilta maailmaa. Aloitetaan tämmöisellä kuin South Pinot Noir 2008 Tasmaniasta löytyy Alkosta. Tasmanian paholainen, eli tää on tää saari, joka on Australian eteläpuolella. Kyllä. Ikään kuin vähän niin kuin Uuden-Seelannin ja Australian välissä. Pakko myöntää, että kyseistä tuotteesta en tiedä hevon vittuakaan, mutta... Hups, pääs kirosana. Ei anneta sen haitata. Me sovittiin sun äidin kanssa, että me ei enää kiroilla ruudussa. Siis sä sovit. No, minä sovin puhelimitse. Onko lyhyt muisti? Mulla on. Anyways, se mitä mä nopeasti yksin tästä tuottajasta, niin periaatteessa leveyspiiriä, jos katsoo, niin tää on yhtä etelässä kuin Burgundin Côte d'Oron pohjoisessa, eli samalla niinku niin, uudella periaatteessa. Koska ollaan eri puolella palloa, niin siinä ikään kuin muuttuu sää tietenkin kylmemmäksi, mitä etelämmäksi mennään. Tasmania onkin nimenomaan semmoinen paikka, missä Australiassa tuotetaan esimerkiksi kuohuviini. Niin miksei myös Pinot Noir, joka viihtyy kylmässä tai koleassa. Mä en ole ikinä käynyt Ausseessa Tasmanista puhumattakaan. Mitä Tasmaniassa on, paitsi viiniä? Kerran vuodessa purjehtuskilpailu. And that's it. That's about it. Kuulostaa. Eikä siellä, ei siellä ole viiniäkään mun mielestä mitenkään älyttömän paljon verrattuna siihen Etelä-Australian meininkiin. Et mä luulen, että se on semmoinen alue, joka on niinku up and coming. Että australialaisten makukin on itse pikkuhiljaa muuttumassa, että ne rupeaa ehkä arvostamaan hapokkuutta viineissään. Mikä johtaa todennäköisesti siihen, että Tasmaniasta tulee yhä suositumpi. Mikä mistä tuli mieleen hauska juttu, koska joku tässä, muista kuka se oli, mutta tässä puhuttiin Barossasta ja kuinka mun mielestä Barossa on monesti överi, ylitäyteläinen ja sitten siellä on semmoinen hyvin spesifi tämmöinen minttukarakteri kaikissa viinissä. Ja sitten tämä yksi toinen kaveri oli ihan siis vakuuttunut, että Barossa on niinku yhtä monipuolinen ja elegantti kuin Burgundi. Hmm? Mä olin silleen, että don't quit your day job. Tuo niin kääntää sama juttu, kun sä tapaat joku eurooppalaisen viinituottaja, joka tulee jotain legendariseltä alueelta, niin ne ei pysty kuuntelemaan mitään ikään kuin laatikon ulkopuolelta tulevia ajatuksia. Että ne on vaan vakuuttuneita siitä, että we have the best terroir. It is perfect. Niin toi on nyt niin kuin sama kääntää sen Australian suuntaan. Että tietynlaista semmoista niin kuin vääränlaista itsetuntoa ehkäpä. Joo. Mikä mun mielestä niin kuin näkyy myös viinintekijöissä ja viineissä, että yleensä ne viinintekijät, jotka oikeasti näkee aikaa vaivaa siihen, että ne matkustaa ympäri ämpäriä, maistelee paljon muita viinejä, muiden alueiden, muiden maiden viinejä, niin yleensä niillä lähtee paremmat läpät, yleensä niitä viinitkin tuppaa olemaan vähän niin kuin... Mä oon matkustanut ympäri ämpäriä, enkä mä vieläkään osaa tehdä viini. No, sä et osaa tehdä hirveästi paljon muutakaan kyllä. Mä osaan tulla tänne juomaan aina, kun kutsu käy. Tuoksussa tunnistettava Pinot Noir-maisuus, jos sellaisen sanahirviön saa keksiä. Eli hyvin tunnistettava rypäleille ominainen tuoksu, jossa on mukana semmoista kivaa pientä savusuutta ja tammin tuomaa paahteisuutta. Mitäs sä sanot? Joo, pakko kompata tuossa, että ei, mun mielestä tässä ei voida puhua hirveästi niinku terroirista ja sekundäärisistä aromeista, vaan nimenomaan siis se rypäleille tyypillinen aromi on hyvin selkeä, että tätä, jos yhtään tietää minkälainen Pinot Noir on tyyppinä, niin viinikin kuin Chancesillekin. Se on jano. Se ei yleensä noista Pinot Noirista ole paljon tykännyt. Mutta katsotaanko se hiukan kuivuu, että mitä mieltä se on. Don't drink and fly. 14% ikään kuin maussa. Sen huomaa semmoisena painavuutena. Ja semmoisena lievänä makeuden tuntuna, mitä toi alkoholi aiheuttaa silloin, kun se kohoaa. Eli sulla tulee semmoinen jännä sensaatio suussa, joka ei ole sama asia kuin päihtyminen. Ja mä tykkään, että tää tuoksu on ehkä pikkasen parempi kuin maku. Mun mielestä tämä maku on pikkasen painava. Ehkä pikkasen yksioikunen, mutta se hedelmä, mikä siellä on, on herkullinen. Lyhyesti virsi kaunis, kyllä mä menen puolittain tämän kanssa. Mä voisin, että vinkki viitosen, jos hankit tätä viiniä, niin pistäkää se jääkaappiin vähäksi aikaa, koska toi alkoholi ja toi painavuus huoneen lämpöisenä, niin se saattaa lähteä lapasesta, että toi pieni viilennys tuo siihen tiettyyn feikki elegansi, nyt feikki, mutta... Ja jos haluatte päästä eroon alkoholista, niin laittakaa kattila levylle, levy kuutoselle ja keittäkää vartin verran. Lopputulos on todella vähemmän päihdyttävä. Marja viini. Pistä seuraava viini alate. Alright. Ja sitten lähdetäänkin sitten Tasmaniasta Eurooppaan. Meneekö Portugalin suuntaan? Portugalin suunnilla meillä on tämmöinen pikkolopullo Douro-laaksosta.
muistatte varmaan ehkä jakson, missä Farangin Janne oli täällä ja maisteltiin Nieportin koljeittaa, portviiniä, ja nyt maistellaan sitten heidän tämmönen pöytäviini, kuivaviini. Portugalissa on se outo, että kun etenkin Dorossa, kun ne on tehnyt sitä portviiniä iät ja ajat, niin sitten he kutsuu näitä tämmösiä ei-väkevöityjä punaviinejä pöytäviineiksi, kun taas sitten muualla, kun puhutaan pöytäviineistä, niin se on yleensä se kaikkein huonoin laatuluokitus. Niin siinä tulee vähän sellainen sekaus. Kyllä. Että nytkö tarjotaan kuraa? Joo, ehdottomasti, mutta kun niiden pitää periaatteessa nyt puhua ja markkinoi ja kertoa viineistä Portugalin ulkopuolella, niin jos puhutaan Dorosta, niin varmaan heti kaikki tulee ekana mieleen makeet, väkevöidyt viinit, portviinit, niin niiden pitää jotenkin aina sitten vähän erottaa, että mikä siinä on sitten. Saanko luvan? Saat. Ja nyt tää oli tämmönen kiva huoneen lämpöinen, ja tää nyt tuntuu vähän viileältä. Missä tää on ollut? Se oli jääkaapissa, oli vähän, kun tuli pienempi pullo, niin se viilentyi sitten vähän. Ei aina tässä aina. Nopeesti. Mitä, onko tätä Turgan nationaale meininkiä vai? Joo, eli siis tästä, ne tekee useampaa eri viiniä, mutta tämä on periaatteessa niiden middle range, jos näin voi sanoa. Ja tässä viinissä käytetään ihan samalta periaatteessa viinitarhalta, mistä portviinikin tehdään. Eli siellä on kymmeniä laikkeita, mutta muun muassa Turgan nationaale ja Tintamarella. Ja jos mä oikein muistan, niin saa joltain laivayhtiön laivalta. Ainakin on saanut jostain viikkarilta sillä, että en mä muista tarkkaan. Joo. Mutta sitä on saanut ihan kiva hinta. Joo, siis tää on ollut Alkossa oli mun mielestä pullo nimenomaan punaista Redomaa joskus, ainakin erikoisvalikoimassa oli. Ja back in the days. Hinta oli aika suolainen, 30 € niin kuin peruspullolta. Se ei ole Nieportin tähdenmukaista se. Mitäs tunteita herättää? Kaura keksi pitkästä aikaa. Eli hyvin tämmöinen espanjatyylinen niin kuin tammitus tässä viinismessissä. Portugalilaisia ei koskaan saa kutsua espanjalaisiksi, mutta mä just tein niin. Toivottavasti ennen kuin. No ei nyt varmaan haittaisi. Mutta pakko ensin heittää disclaimer tähän, että olen työskentelen kyseisen tilan kanssa, joten olen korruptoitunut monessa suhteessa, mutta Jumat choukka läpinäkyvyyttä viinitehdessä. Oh my god. Mutta pakko myöntää siitäkin huolimatta, että tämä kyseinen viini ei ole koskaan ollut mun suosikki heidän tekemistä viineistään, koska mulle se monesti on ollut aavistuksen liian, sanotaan, douromainen siinä, että se on aika täyteläinen ja sitten tammiakin käytetään suhteellisen hyvällä kädellä sitten. Tällä on sadisti viilennetty, tämä on tosi kiva. Tässä korostuu ikään kuin semmoisen runsaan hedelmäisyyden, jopa sen yli, semmoinen vahva yrttisyys. Eli timjamia mä saan ainakin ja rosmariinia, tämmöisiä oikein öljyisiä yrttejä, jotka tulee kuivasta maasta. Sitä voisi kutsua semmoiseksi typisiteetiksi, näin ei varmaan saisi sanoa, kääntää sanaa suomeksi, mutta semmoiseksi paikallisuudeksi, jotain tunnistettavaa siinä. Aika onnistunut pläjäys. Joo, siis kyllä tämä totta kai pitää juoda viinejä. Niin kuin, ja verrata niitä muihin alueen viineihin, niin kyllä mä tykkään, että he osaa tehdä aika hyviä paketteja näistä viineistä. Et suosittelen, jos ette ole maistaneet Douron pöytäviinejä, näitä kuivia perusvinkkuja, niin kokeilkaa. Sieltä Portugalista Dourosta tulee muutakin kuin portviineja. Pitäkää se mielessä, se skene on nousussa ihan Ilkasta riippumatta. Panna vielä loppukaneetti tästä viinistä, mitä nyt maistettiin, tai ylipäätään tämän päivän setistä. Näetkö, että Tasmanialla on tulevaisuutta Pinot Noirin kasvattaa? Ehdottomasti ja varsinkin tämmöiselle viininördelle kuin itse olen, niin joka tykkää ehkä aavistuksen viileämmän alueen viineistä, koska tämmöinen ylikypsyys viineissä mun mielestä on vika. Ja niin kyllä mä näkisin, että Tasmanialla ehdottomasti on potentiaalia ja sen näkee myös, että sieltä yhä enemmän tulee erinäköisiä viinejä. Loppuun nyrkkisääntö. Tasmania on lähempänä Uutta-Seelantia kuin Australia. Pitäkää tämä mielessä, jos näette pulloja sieltä. Palataan asiaan.